Moro! Tällä kertaa onkin sitten retki Reposaareen ja lähdetään tosta matkailuautolla liikenteeseen ja katsotaan, siellä olisi Reposaaripäivät, niin lähdetään katsoa minkälaista tapahtumaa ja toimintaa siellä on tänä viikonloppuna. Mut joo, pidemmittä puheitta, niin lähdetään tonne vähän kruisailemaan ja kohti Porin suuntaa lähdetään tästä Nurmijärveltä, niin katsotaan miltä tuolla näyttää liikenteessä ja sitten mitä perillä löydetään. Kaunis perjantai-keli täällä Reposaaressa. Muutama minuutti, niin ollaan perillä. Voin kertoa, että on tullut koko sen Porintien tuolta, kun päästiin Karkkilasta siihen niin ja lähdettiin laskemaan sitä Porintietä kohti Poriin, niin mä oon saanut pitää ratistakin kaksin käsin, että aikamoiset tuulenpuuskat ja sitten liikenne oli aika hurjaa, että siinä jengi teki tosi pöliä ohituksia. Monta kertaa tultiin sillä, että kaksikaistainen ohituskohta oli loppunut jo, niin tultiin vielä niin kuin siellä kaite ja meidän välissä ohi. Enkä ymmärrä miksi. Meillä on kuitenkin ollut rajoitusten mukaan vauhti koko aika, niin ei ollut mitään syytä kiiruhtia. Mut joo, katsotaan kun päästään perille, että onko se bändi soittamassa ja löydetäänkö me siitä pysäköintipaikkaa siitä satama-alueelta. Noin, päästiin vihdoin perille ja katsotaan tästä näin sitten. Tossa on toinen YouTube-kanava, MS-Suukko 2, jonne mä kävin heittämään niille yhden veneilyaiheisen osan. Ja sen voi käydä heidän kanavalta sitten kattelee mitä sieltä saa. Nyt ollaan tässä sitten ensimmäinen yö ja katsotaan mihin me päädytään sitten toinen yö. Aurinko paistaa ja pilvetön taivas ja aika lämmin keli, et ei tarvi ainakaan palella. No niin, mennään katsomaan vähän Reposaaren paikallista soittokuntaa ja vilkuillaan vähän tässä matkalla näitä laivoja.
semmoset markkinat oli. Toivottavasti ei tuule nyt liikaa tässä käsivarsesti kuvaan. Ja sitten mitä kivaa sieltä löytyykään tollasesta isosta laivasta. Ja jotta ei kävisi ihan tylsäksi, niin lähdettiin vähän pyöräilemään tässä vielä. Ja ihmettelee, mitä me löydetään. Me seurataan jotain reittiä, mitä katsottiin jostain vanhasta opastetaulusta ja löydettiin tällainen oikea punkkilantia. Joo. Aika makea. Olipas hieno ranta. Ja täällä on kaikkea. Tuossa vanha silitysrautakin tuossa maassa. Aika hieno. Löydettiin kivikosta käärme ja sitten löydettiin myös tuollainen bunkkeri tuossa. Me voitais mennä oikeastaan katsoa sitä, niin ollaan siis täällä Reposaaren länsipuolella. No. Saa. Oho, tää on iso bunkkeri. Keppejä ja kaikkea, paljon vettä. Tämähän on jännä paikka. Ei. Täälläkin on joku kaikuhuone. Spooky. Tällainen bunkkeri. Ui, mennään mitä mä aika sitten. Täällä on vettä. Ja tuossa on tuo aukko. Wow. Aika makea. Kaikuu. No, tällaisia ei usein tule. Täällä on liukas lattia ja voitaisiin lähteä poistamaan. Tässä on lukko, että tuolla ei pitäisi olla. Se on aika ollut huonosti hitsattu. Olipa jännä. En ole tollasessa käynyt ikinä. Siellä on käärme. Nyt se tulee puolustaa reviiri. Ehkä parempi lähteä. Toi ei ole Ihan sama, nyt mennään. Kyllä sitä nyt vähän kiinnostaa. Ei kiinnosta, nyt mennään. Keskellä metsää. Tuolla on tykki siintää mun takana. En tiedä näkyykö. Oli aika ylläri. Aika hienoja maisemia on ollut kyllä meidän reitin varrella, kun ollaan pyöräilty.
huomenta. Nyt on pyöräilyt pyöräilty ja seuraava aamu. Ja semmonen kiva keli iske. Täällä on ihan järjetön myräkkä tuossa. Haluan kohta näyttää kuka aallot lyö tuossa satamassa ja kuinka toi proomu tuossa vieressä kolisee. Ja noi vaijerit on lyönyt siihen proomun jalkoihin sillai niinku joku soittais epävireistä bassokitaraa koko aamuun. Nyt se ei kolkota, mutta katsotaan se sopiva hetki milloin se kolkottaa. Ja jos tykkäsit videosta, niin videolle peukkuu ja kanava tilaukseen. Ja mä päätän tämän videon tällaisiin sateisiin tyrskyihin. Sammorot.